Tällä kaudella Mestiksessä pelaava jääkiekkojoukkue Jukurit on yhdistänyt voimansa Mikkelin ammattikorkeakoulun kanssa. Joukko MAMKin opiskelijoita sai tilaisuuden tuottaa live-lähetykset Jukureiden kotiotteluihin. Hommahan on tehty jo niin kuin vuosikausia aikaisemmin, eli onko joskus niin kuin 2002-2003 kaudella tai 2003-2004 kaudella sitä on tehty ensimmäisen kerran. Eli se on silloin pyörinyt noiden niin kuin MAMKin hankkeiden ympärillä. Se on vähän niin kuin opiskelijoiden kanssa päästy tekemään tuollaista niin kuin oikeaa tuotantoa, eli sinne on tehty niin kuin Jukureiden kotiotteluista jäähallin screenille tehty 2 kameralla. Se oli aikaisemmilla kausilla aina tehty ikään kuin palvelutoimintana, niin nyt se on tällä kaudella sitten päätetty tehdä tälleen niin kuin puhtaammin opiskelijaprojektina, eli siitä tehdään sitten niin kuin tähän talon omia tuotteita eli opintopisteitä. Saa hyvän kokonaiskuvan tuosta koko tuotantoprosessista, että se ei ole pelkästään sitä, niin kuin, sitä kuvaamista, vaan siihen liittyy paljon muitakin elementtejä siihen tekemiseen. Lähetyksiä tuotetaan Jukureiden kotiotteluista Mikkelin jäähallilta. Tuotantotiimissä työnkuvani on toimia tiimijohtajana ja sitten samalla toimin tässä koppiapinana eli kuvamiksaajana. Lähdin mukaan projektiin ihan siitä syystä, että tämä jääkiekon mediatuottaminen on kiinnostanut minua ja varsinkin monikameratuotanto. Tämä Jukuri-projekti on ollut erittäin antoisa, olen tykännyt paljon ja oppinut hirvittävän määrän uusia teknillisiä asioita. Koen tämän projektin hyödylliseksi, koska tämä antaa hyvät mahdollisuudet tulevaisuutta varten. Olen ajatellut, että voisin jatkaa hyvinkin tämänkaltaisissa työtehtävissä ja hakea jopa töitä ihan tältä alalta.